What's going on, people? It's your boy, Mr. Freedom Speech. Today, people, I'm reacting to artist, people. he's from Finland, people. And yeah, people, man, you guys have been telling me to react to this guy for a while. Shout out to the comment section. Hey, you guys have been going hard, you know what I mean? You guys really wanted me to react to this song. But people, make sure you like the video, make sure you subscribe, people, and yeah, people, man. People, always excuse me for my bad coughing, because I've been ill for the last 2 weeks. So, don't go hard on me in the comment section, all sorts like that, bad coughing and all sorts like that. But yeah, excuse me, innit? I thought I'd let you know on. Let's get into this. Never heard of this artist before from Finland. Pudotin nimessä pelkää, pudotin itse selkää, miten se menikään, aito rappi väki, mut sul oli viimeisellä levyn pelkää poppia, kausit justosi hittei tehdä, jota poppaisit, mut ei tainu niin se mennä, tulit ulos R&B EP:llä, joka floppasi, yeah, ei ollut kala miehen, kala onne, nah, vaik oli haavikin messis, yeah, nyt oot pahal mielellä, voi ei, damn, jäbä omat fanikki petti, iski panikki ja stressi, halusi takaisin gameen, sun piti uus targetti etti. Painaa alas heti, teillä olis parempi hetki ja valitsit meitsin. Se oli sun viimeinen virhe, mukamas mimejä mies, etkä tiiä esitäkään sun mimi. Pisteli viestejä IGs meitsillä. Eks sä häpee, masa niin paha stalker, joutu saarelle karkuun se eksä lähtee. Nyt itse perä ja lee, vaik ite oot vettejä jee, vedä käteen. He sounds hot. I'm not gonna lie. I wanna react to more music of his. He sounds hot already. You know what I mean? He sounds very like lyrical, but he's very like versatile in his music a lot. Ite jäbä rotsin käänns, babyless, nyt oot sill määr. Ette yhteen sovi mään, sulla heitereit sill only fan. Sano pikku pojaks, vaikka olin sua isompi jo 16 jesä senä. Jos mut tiputtaa koita, tarvii tikkapuut ja korkokengät. Fuckit ei jaksa kuunnella sun huutoo vitut pelle. Antakaa halli tälle 27-vuotiaalle murros ikäselle. Aleksi, sun ei kande, leikki gangsteri. Sä oot vaan basic junti landel. Lopu ne leikit, upota paskaa, kapteeni uppo nallen. Totuudet kehi, selitä mitä se oikeesti meni. Kas Leon VSK jo jaksos, aloin sua haastaa. Kesti puol vuot vastaan ja sun vastaus oli puhast paskaa. Et sä pudota faktaa, testari jatko lailla tuhat. Yksin sul oli mukana matkas, mä oon fakas. Silti kuitailin takas ja itekin vasta varmaan. Kumpi mees laski tusta alle, se kun real OG tuli mua backuppaa. Kysy onks meil jotain ja se oli sua rastaa. Säälitävä miten jäävä alko äänkyttämään väsykkänä. Sä et ymmärrä kuka sua vastas. Lopuks sanoit sä oot hyvä jätkä, sori mä oon vaan tällänen. Can tell he's got wordplay as well. Just lätkä sen sut niin kuin mä oon fucking kärpäsen. Sovinisti, nolla pelku rikku fajas. Otit riskin, kohta ketsu pitsu paidas. Gekkomasa, Gekkomasa. Simpeli flow yksinkertainen kundita. Eka ja vika kerta kun mä servaisin juntin. Gekkomasa, selkärangat on mateli ja epävarma poika eli vaan. Pullistelijat kunnes luikin tiehes vitu lipevä liskomies. Gekkomasa, Gekkomasa on historiaa. Otit mun haasteen ihon alle, ei ollut tarpeeks isoi pallei. Tuolla vätlää VS-ää, nyt selität BS-ää, faktoi mä tiputan hei. Vanna peli, se ois varma peli, sulla liian simpeli flow ja halvennat naisiin sovinistina niinku Fajas teki. Isäsi poika, sun pidetään räppipiireissä mulkkuna jätkänä. Jopa sun omas lafkas, vaikin sitä tunnusta välttämään. Okay. Poika se on vaan faktaa, sulle nauretaan kun sä paat kaikille muijille koodia. Tuli väärää gamea, tää ei oo mikä mä oon just sille morsian. Sulla on luulo harhoi, kaikki biisit kertoo siitä, että oot paras ja muuta paskoi, yeah. Mulla on muijia stadis ja ne kertoo, et niillä on susta traumoi. Yksi jonka kaatolla parempikin tuttui, kertoo susta rasistisi juttui. Joten suus uppuu, ettei mun tarvii niihin puuttuu, fucking bitch mennyt. Jokasen Lukas Leon niinkaan tälleen biifaan lähet, niin sä pääset listan kärkeen, mut et niskan päälle. Kun et rimmaa tälleen, kiitän tästä, et massa dissa. Mä päätän mitään sen koko liian nähden, sit kun nää säälee, et on mikä vittu G-säkkää, hei please mä näen sen killsa päästet. Jäbä larppaa gangstää, tuu Vantaal käymään. Antakaa masalle masennuslääkeet, jonkun pitää kärsimyksestä Mekkomasa päästää. Et äly vitu loserit vaan änkit, kyllä sitä olis jäbä lähty ilman ruveni. En äly mitä puhut, please ostakaa joku masalle äly vitu puhelin. Ei mitään lössii sun messis nääkää, joo joo. Jengi tulee videolles, kun ne haluu oma pärstää päästä promoon. Mulla on gangi kolmasen koko muka täällä, oh no. Sä oot 3 tunnin päässä koko sovinisti. Mä oon fajas.
Gekkomasa. Alright, people, shaitan. Turn on 10 people.